Me, Viking Sielens Racer, kanavan jäsenet, pyrimme tutkimaan ja jakamaan tarinoita ihmisistä, jotka kertovat kokeneensa rajakokemuksen. Tavoitteemme on herättää pohdintaa ja uteliaisuutta tästä niin salaperäisestä aiheesta. Kaikkien osapuolten yksityisyyden suojelemiseksi käytämme keksittyjä nimiä ja pidämme todelliset henkilöllisyydet salassa. Lähellä kuolemaa kokemukset ovat kiehtovia ja samalla hämmentäviä ilmiöitä. Tieteellisestä näkökulmasta on olemassa joitakin selityksiä aivoissa tapahtuvista kemiallisista ja neurologisista muutoksista tällaisten äärikokemusten aikana. Esimerkiksi tiedetään, että äärimmäisen vaaran hetkellä aivot vapauttavat aineita, jotka voivat tuottaa tuntemuksia kuten rauha, voimakas valo tai jopa erillinen tunne kehosta. Nämä prosessit eivät kuitenkaan vielä täysin selitä kokemusten henkistä sisältöä, kuten tapaamisia edesmenneiden läheisten kanssa, näkyjä muista ulottuvuuksista tai ylittämisen tunnetta. Nämä NDE-kokemusten henkiset osat ovat edelleen mysteeri, sillä ne sisältävät subjektiivisia kokemuksia, jotka vaihtelevat suuresti ihmisestä toiseen. Jokainen tarina on ainutlaatuinen ja heijastaa yksilön henkilökohtaista havaintoa kyseisestä hetkestä, jotakin, mitä tiede ei vielä kykene täysin selittämään tai todistamaan. Tämä tekee jokaisesta tarinasta ainutlaatuisen ja täynnä elementtejä, jotka samalla kiehtovat ja jättävät tilaa henkilökohtaisille tulkinnoille siitä, mitä elämässä tai sen jälkeen tapahtuu. Tarkoituksenamme ei ole loukata kenenkään uskoa jakamalla näitä kertomuksia. Ymmärrämme, että lähellä kuolemaa kokemusten teema koskettaa syvällisiä ja henkilökohtaisia kysymyksiä, jotka liittyvät uskoon, henkisyyteen ja käsityksiin siitä, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Kanavan tarkoituksena on antaa ääni näille tarinoille ja luoda tilaa pohdinnalle, jossa näitä kokemuksia voidaan jakaa kunnioittavasti. Haluamme selventää, että lähestymistapamme on neutraali ja kunnioittava, ilman tuomioita tai lopullisia päätelmiä näistä kokemuksista. Arvostamme katsojiemme mielipiteiden ja uskomusten moninaisuutta ja tunnustamme, että jokaisella on omat tulkintansa ja tunteensa näistä aiheista. Näin kanava pyrkii tarjoamaan avoimen ja utelian näkökulman, jossa NDE-tarinat voivat tulla kerrotuksi aitoudella ja kunnioituksella.